Arvoisa puhemies, komissaari. Kaksi teemaa, joihin Euroopan unionin on tulevat vuodet keskityttävä. Kokonaisturvallisuuden vahvistaminen ja talouden kilpailukyvyn parantaminen. Viimeiset 15 vuotta Euroopan unioni on jäänyt Yhdysvaltain kasvusta. Meidän on luotava sellaista Eurooppaa, joka kannustaa innovoimaan ja investoimaan Euroopassa. On erinomaista, että jäsenmaat nyt nostivat kilpailukyvyn hyvin vahvasti tulevien vuosien agendalle. Meidän on tehtävä neljä asiaa, jotta voimme tässä menestyä. Ensinnäkin jäsenmaiden on lakattava kilpailevasta valtion keskenään. Toiseksi meidän on luotava sellaista säätelyä, joka kannustaa investoimaan ja innovoimaan Euroopassa. Meillä on aivan liikaa byrokratiaa, hallinnollista taakkaa, joka estää investointeja ja innovaatioita. Meidän on vauhditettava lupaprosesseja niin, että meidän uudet ideat pääsevät markkinoille niin, että investoinnit saadaan käyntiin. Ja meidän on varmistettava se, että Euroopassa on osaavaa työvoimaa yrityksille tulevaisuudessa. Ja samoin meidän on satsattava entistä enemmän tutkimukseen ja tuotekehitykseen. Vain siten teollisuus pysyy täällä kilpailukykyisenä ja voimme vastata isoihin globaaleihin haasteisiin.